Meillä on tänään tarkoitus keskustella tässä porukalla liittyen tähän kirjaan. Samuelin kirjaan Elämästä on kysymys. Siellä on aiheita paljon, kaikki erittäin mielenkiintoisia ja tarpeellisia, mutta tänään keskitytään 3 aiheeseen, joista ensimmäisenä kosketuskohta iäisyyshenkeen. Ja jos Samuli, mitä tarkoittaa ristin kantaminen ja mitä tämä hieno sanayhdistelmä kosketuskohta iäisyyshenkeen tarkoittaa, niin jos Samuli alustat siihen sieltä kirjasta pienellä pätkällä. Jos sopii, niin mä luen täältä sitten Kyllä. Juuri tähän osuuteen liittyen. Jeesus sanoi, jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon minua. Se on Luukas 9:23. Mitä Jeesus tarkoitti ristin ottamisella? Evankeliumia julistettaessa käytetään usein vertauskuvallista ilmaisua, kehotusta käymään ristin juurille, vastaanottamaan Jeesuksen sovintotyön perusteella syntien anteeksi antamus, uuden elämän voima ja iankaikkisen elämän osuus Jumalan valtakunnassa. Se on kaikkein voimakkain kokeminen, jonka ihminen voi maanpäällisen elämänsä aikana kokea. Miksi kuitenkin kaikkia edellä koettuna saatetaan kokea, että jotain vielä puuttuu? Ja siihen puutteeseen on tarjolla monenlaista hengelliseltä näyttävää ja vaikuttavaa virikettä, joka kuitenkin saattaa olla todellisen elämän kokemisen korviketta. Jeesus kehottaa seuraamaan häntä, ei jäämään ristin juurelle, ottamaan ristin ja käymään kuolemaan ja sen kautta kokemaan Pyhän Hengen johtaman elämän siunausta. Jeesuksen ristin ja kuoleman siunaus on salaisuus, joka ei avaudu muutoin kuin Pyhän Hengen kautta. Miksi Paavali sanoi korintolaisille, sillä minä olin päättänyt olla teidän tykönänne tuntematta mitään muuta paitsi Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiin naulittuna. Paavalille oli Pyhän Hengen kautta avautunut ristin salaisuus. Salaisuus, että risti ja kuolema sisältävät todellisen elämän kokemisen. Niin kuin ihmisen sisin janoaa syntien anteeksiantamusta, iankaikkisen elämän osuutta Jumalan valtakunnassa, se janoaa ristin ja kuoleman kautta koettavaa elämää täällä maanpäällistä elämää elettäessä. Mutta se pysyy salaisuutena niin kauan, kunnes Pyhä Henki saa mahdollisuuden avata ymmärryksen sen vastaanottamisen. Ristin ottamisen ja kuolemaan käymisen tulee tapahtua nimenomaan Pyhän Hengen johtamana. Omatekoinen ristin ottaminen ja kuolemaan käyminen on itsemurha elämälle. Niin, minusta tässä tulee esille Paavalin sanomana erittäin tärkeä ja oikeastaan ihan ydinkohta, kun hän puhuu tästä ristin tuntemisesta ja puhuu Jeesuksen tuntemisesta, mutta Jeesuksen tuntemisesta ristiin naulittuna. Helposti se putoaa nykyisin pois siitä ja puhutaan kyllä Jeesuksen tuntemisesta, mutta se persoona vähän niin kuin muuttuu. Tulee mieleeni vanha teologinen jako, puhutaan ristin teologiasta ja kunnian teologiasta. Ristin teologia on tätä, mitä Paavali edustaa, ja se on se sanoma, meidän on syytä muistaa, se on se sanoma, joka pelastaa maailman, sanoma rististä. Sitten on tämä kunnian puoli, totta kai Jumalan kunnia on suuri, psalmeista löytyy vaikka kuinka paljon tekstiä siitä, mutta Jumalan kunnian julistaminen sellaisenaan ei pelasta maailmaa, vaan se on se sanoma rististä, ja sen tähden Paavali oli tähän niin mieltynyt. Eli sanoma rististä ja ristin kantamisesta siitä johtuen, niin on sellainen sanoma, jota ei voi millään muulla hengellisellä sanomalla korvata. Se on se ainut sisältö. Nämä oli melkein tyhjentävät sanat aiheesta, mutta tänä päivänä tämä ristin teologia ja kunnian teologian keskustelu käydään hyvin pitkään sillä vastakkainasettelulla, että pitäisikö meidän sanata ristin evankeliumia vai Jumalan valtakunnan evankeliumia. Ja tässä tehdään vastakkainasettelu käsitteiden voima ja kärsimys kanssa. Ja se on totta, että
evankeliumissa ei ole saarnaa Jumalan valtakuntaa, mutta evankeliumin kertomus valmistaa tämän saarnan kautta myös siihen, että evankeliumin huippukohta on Jeesuksen ristiinnaulitseminen. Ja tästä sanomasta pääsiäisen jälkeinen yhteisö, seurakunta, niin vaikuttui ja he alkoivat saarnaamaan ristin evankeliumia, joka johtaa meidät sitten tähän päämäärään, että eräänä päivänä Jumalan valtakunta on kaikessa voimassaan, mutta sinne päästään vaan. Kuten vanha hyvä helluntalainen sananlasku sanoo, että Kolkatan kautta käy tie helluntaihin ja näin siihen pitäisi uudelleen keskittyä. Tähän liittyen täytyy sanoa, että kun katselee nykyisin sellaista ihmekeskeistä karismaattista toimintaa, jota myöskin paljon on, niin hätkähtää joskus sitä, kuinka sieltä toiminnan ja puheiden ja julistuksen keskiöstä yllättäen puuttuu hyvin usein tämä perusasia, tämä ristin sanoma, se mistä nyt tässä puhutaan. Ja silloin jää miettimään, että vaikka kaikki me tässä näemme Pyhän Hengen vaikutuksen ja todellisuuden ja jumalalliset ihmeetkin Jumalan tekoina, niin pitäisi aina muistaa, että ristin sanoma ei katoa. Ja ristin kantaminen, jolla nyt kuvataan tietysti tätä meidän elämäämme ja vaellustamme, se on tietysti hyvin monisisältöinen ja sitä voidaan selittää monella tavalla, mutta minusta se on se meidän elämän kokonaisuus silloin, kun me seuraamme Jeesusta Kristusta ja tunnemme hänet ristiinnaulittuna, niin mekin olemme ristinkantajia. Niin se ei ole sillä tavalla nykyihmiselle oikein houkutteleva. Ei ole houkutteleva asia, tulkaa nyt tähän ristin kantamiseen. Houkuttelevaa on, tulkaa tänne, täällä tapahtuu Jumalan ihmeitä ja tässä tulee niin kuin se huono puoli, että nämä Jumalan ihmeetkin tulevat ikään kuin kritiikin kohteeksi. Nehän on Jumalan suurta työtä ja mehän uskomme siihen. Mutta jos ne tulee niin keskeiseksi asiaksi, niin ne peittävät sen todellisen Jumalan teon. Ja se on juuri tämä risti. Ja se ei ole sillä tavalla houkuttelevaa, että nyt on otettava ristinsä joka päivä ja seurattava häntä. Mutta se on kuitenkin paljon antavaa ja siitä avautuu se elämänlähde. Ja minusta tässä asiassa juuri Samuli kirjassaan saa nyt oikealla asialla ajankohtaisella tavalla. Ja tähän vielä semmoinen lisäpointti, että me ollaan määritelty karismaattisuus liian suppeasti. Me ollaan määritelty monta kertaa se ihmeisiin ja armolahjoihin, mutta kyllä Uutta testamenttia kantaa sellainen Pyhän Hengen työ, joka avaa ihmiselle Kristuksen kärsimyksen. Eli ilman Pyhän Hengen työtä niin ei synny uskoa, ei synny vanhurskautta, ei synny niitä tekijöitä, joiden kautta meillä on suhde Jumalaa. Eli me pitäisi määrittää karismaattisuuden osaksi myös ihmisen tuleminen Jumalan perheeseen, uudesti syntyminen. Kaikki nämä asiat, mitkä on peruslähtökohtia. Eli jos karismaattisuuden painopiste on pelkästään tämmöisissä mullistavissa kokemuksissa, niin se ei vielä kerro, että ihmisillä on edes suhde Jumalaan, johon tarvitaan Jeesuksen ristintyön sovittava vaikutus. Jim Hakola on jossain tämmöisissä keskusteluissa, kun näistä asioista on puhuttu, niin käytänyt semmoista termiä, mikä jäi mun mieleen, niin kuin höttökristillisyys. Eli ilmeisesti meillä tässä ajassa on paljon tämmöistä höttöä kristillisyyttä ja hengellistä toimintaa. Ja minä tulkitsin sen sillä tavalla silloin, että kysymys on siitä, että käytetään kyllä hengellisiä termejä ja raamatullista kieltä ja ilmaisuja ja toiminta näyttää hyvinkin hengelliseltä, mutta sieltä puuttuu joku hyvin oleellinen ydin ja sen takia se substanssi, se sisältö jää jollain tavoin hyvin ontoksi ja köykäiseksi ja jollain tavoin siitä puuttuu se elämä, jota Samuli Sirén tässä uudessa kirjassaan hienolla tavalla peräänkuuluttaa. Tartun mielelläni siihen, mitä Esa sanoi juuri tästä Pyhän Hengen, sanoisiko alueesta. Me helluntalaisina tietysti puhumme mielellämme Pyhästä Hengestä, Pyhän Hengen vaikutuksesta, mutta usein ajattelemme sen kovin kapealla sektorilla.
ja ikään kuin rajoitamme Pyhän Hengen työn. Ja ellei tapahdu, ellei ole tätä tämmöistä avointa karismaattista ilmentymää lähtien profetioista ja kielillä puhumisista ja sairaiden parantumisesta, niin joidenkin mielestä Pyhä Henki ei toimi ensinkään, koska niissähän se vain niin kuin toimisi. Ja tämähän on täysin väärä kuva. Mä ajattelen sitä, että jos ihminen kohtaa sanoman Jeesuksen rististä ja hän saa sen sisäänsä ja mieltää sen oikein ja kokee uudesti syntymisen, niin voiko sen suurempaa Pyhän Hengen työtä olla? Pyhän Henkihän sen vaikuttaa. Eli ei pidä unohtaa tätä, eikä pidä unohtaa voimalahjojen korostuksessa sitä, että hyvin tärkeitä ovat nämä Pyhän Hengen lahja, siis hedelmät. Sanat katoavat tässä. Pyhän Hengen hedelmä. Koska jos ei Pyhän Hengen tuottamaa hedelmää, iloa, rauhaa, ystävällisyyttä, pitkämielisyyttä ja niin edelleen ole, niin ei nämä voimalahjatkaan pääse toimimaan. Ja ne usein jopa kielletään. Tai ei nyt kielletä, mutta unohdetaan liiaksi. Ja kyllä se ihmiselämän suurin ihme on se, että ristin loukkauksesta tuleekin elämän voima. Nimenomaan. Että jos sitä ei nähdä Pyhän Hengen työnä, niin kuin Paavali ensimmäisessä korintolaiskirjassa luvussa 2, mistä tämä keskustelun lähtevä siterauskin oli, että jossa risti nähdään Jumalan voimana, niin siellähän puhutaan, että tämä henki tutkii Jumalan syvyydet, ja tämä on juutalaisille loukkaus ja kreikkalaisille hullutus, eli ristin sanoma, koska se edusti juutalaisille, se edusti Jumalan kirousta ja kreikkalaisille se edusti ihmisen heikkoutta. Ja tämän kautta Jumala toi maailmaan pelastuksen, ja tämä hulluus, tyhmyys, millä sitä, niin kuin tuossa kirjeessä kuvataan ristin sanomaan, niin sitähän se ihmisellä on. Ja ellei Pyhä Henki ihmisen mieleen vaikuta, että tämä on Jumalan voima ja pelastus, niin ei ihminen voi edes sitä ymmärtää, ottaa vastaan. Niin tämä on kaiken karismaattisuuden alku, mutta samalla se on loppu, jos se unohdetaan. Silloin kaikki karismaattisuus on todennäköisesti epätervettä ja ei koskaan edes Jumalasta lähtöisin. Tähän tekisi vielä sellaisen lisäyksen, että me erottelemme joskus Jumalan sanan ja Jumalan hengen vaikutukset sillä tavalla, että pidämme Jumalan sanaa ikään kuin kuolettavana kirjaimena, joka on se väärä tulkinta sen Raamatun kohdan kohdalla. Ja sitten ajatellaan, että tässä on tämä kirjoitettu sana ja nyt meidän pitäisi saada siihen jostakin se hengen vaikutus. Ei se hengen vaikutus muusta tule kuin siitä sanasta, koska siinä sanassa on se elämä ja voima. Ja tämä merkitsee sitä, että meidän tulee asettaa se Jumalan sanan asema kaikkein tärkeimmäksi ja keskeisemmäksi. Siitä säteilee kaikki Pyhän Hengen vaikutukset, koska se itsessään on jo sitä. Niin, ja tässä viittamassa toisen korintolaiskirjan tekstissä, niin Paavali viittaa siihen, että jossa henki tai kirjan kuolettaja henki tekee eläväksi, niin se on viittaus takaisin Hesekielen profeettia uudesta liitosta, jossa henki tekee Jumalan saman ihmiselle eläväksi. Eli se, mikä ero uuden ja vanhan liiton välillä, on juuri se, että uudessa liitossa meillä on hengen voima, joka avaa meille kirjoituksia ja tekee sen meille eläväksi. Eli siinä mielessä niin kirjaan kyllä jatkuu, mutta on eri voimavarat elää se todeksi. No tässä tuon sun puheesi jatkoksi, niin otan kappaleen siunausta vankityrmässä. Jos Paavali ei olisi ymmärtänyt Uuden liiton siunauslinjaa, hän olisi ehkä aloittanut keskustelun näin. Kuule Siilas, kun lähdimme seuraamaan Jeesusta, minulla ainakin oli sellainen käsitys, että siihen sisältyy Jumalan siunaus. Tarkoitan oikein sellainen yltäkylläisen elämän kokeminen. Mutta kun katselen olemustasi, olet siinä veriset raipanjäljet selässäsi, vaatteet riekaleena, jalkapuuhun sidottuna ja tässä omat kokemukset mukaan luettuna on pakko todeta, ettei Jumala ole meitä viime aikoina erikoisemmin siunannut. Mutta ottaen huomioon, mitä he siellä tekivät, ylistivät Jumalaa, ei hän niin sanonut. Sen sijaan hän on voinut sanoa, kuule Siilas. Kun ajattelee aikaa, jonka olemme saaneet olla Jeesuksen seuraajina, on siihen sisältynyt melkoinen Jumalan siunaus. Elämä on ollut
todella mielenkiintoista, suorastaan jännittävää. Kun sanon ihan rehellisesti, olen suorastaan mielistynyt tällaisiin tilanteisiin. Eiköhän oikein kajouteta ylistyslaulu Jumalalle, kun hän on viime aikoina niin erikoisesti meitä siunannut. Eikä tästäkään tilanteesta vielä tiedetä, miten siunauksellisesti se tulee päättymään. Ja niin he alkoivat ylistää ja kiittää. Ja Jumala pamautti Passolla mukaan niin, että maa tärisi, vankilan perustukset järkkyivät, ovet aukenivat ja kahleet irtautuivat. Mitä sisälsi sen vankilareissun siunauspaketti? Koko vanginvartijan perhe tuli uskoon. Hyvä sana tämä Passo. Jumala toimi kärsimyksen keskellä. Valtterin ja Esan puheenvuoroista tuli mieleen, kun elämme reformaation merkkivuotta ja minäkin olen sen kunniaksi koittanut opiskella Lutheria ja hänen tekstejään ja törmännyt siihen, kuinka voimakkaasti Luther painotti sanan ja hengen yhteyttä ja toisiinsa liittymistä ja suorastaan niin kuin pelkäsikin sitä sellaista hengellisyyttä, joka irtoaa jotenkin tästä sanan merkityksestä ja sanan painoarvosta, mitä Valtteri äsken sanoit. Ja ehkä helluntai-karismaatikkojenkin olisi hyvä palata tässä mielessä Lutteriin takaisin ja nähdä, että henki ja sana toimivat aina yhdessä. Tulee mieleeni vanhan veteraanin nyt jo monta vuotta sitten taivaan kotiin päässeen saarnaajan kuopiolaisen Niilo Heimosen sana. Tunnette monet varmasti ja muistatte hänet. Hän kerran kertoi yhdessä keskustelussa, kun oltiin, että erityisesti silloin oli koettu Kuopiossa tämmöistä Pyhän Hengen vaikutusta ja hyvin vilkasta Pyhän Hengen toimintaa. Ja hän sitten jatkoksi sanoi, että niin paljon on nyt koettu tällaista Pyhän Hengen vaikutuksesta, että nyt pitää kyllä opettaa sanaa paljon enemmän kuin ennen. Viisas mies. Ja tämän päivän niin kuin seurakuntaelämässä, niin semmoisia niin kuin, tai kun me arvioidaan niin kuin elämää, niin kertokaa te viisaammat, että mittarina tavallaan, jos me käytetään, kun me arvioidaan asioita ja omaa elämää, että opettiko Jeesus näin, tekikö Jeesus näin, tai opettiko apostolit näin, tekikö apostolit näin. Haluan tuoda vielä yhden näkökulman tähän. Meillä on vaara, niin minulla kuin muillakin, että me olemme kovin rajoittuneita ja yksipuolisia. Kun me luemme Raamatun sanaa, niin helposti tartutaan johonkin yksittäiseen sanaan. Ja kun se oikein tuntuu niin hyvältä ja vahvalta ja se on Jumalan sanaa, niin koko totuus rakennetaan sen sanan varaan. Ja unohdetaan niin kuin Raamatun kokonaisuus. Joku innostuu niin siitä kiittämisestä ja ylistämisestä, että unohtuu kokonaan se, mitä Raamattu puhuu anomisesta ja rukouksesta. Joku siitä ilosta, että aina pitäisi olla iloinen, unohtaa sen, että pitää itkeä itkevien kanssa. Ja on aika surra myöskin. Ja näistä kokonaisuuksista tulee se hengellinen todellisuus. Mutta me poimimme sieltä usein vaan niin kuin sen yhden kohdan ja rakennamme koko totuuden sen varaan. Ja silloin se ei ole oikein rakennettu. Tässä, jos käyttää tätä apostolien tekojen niin kuin teemaa, mitä tässä on Stefanuksen kertomuksen kautta, ja sitten tässä mainittiin Paavali ja Siilas vankilassa, niin, ja sitten tämä kysymys anteeksi antavasta rakkaudesta, niin tässä nähdään, kuinka asia on helppo niin kuin yksipuoleista. Monta kertaa, kun me siteeraamme tämän Paavalin ja Siilaksen kertomusta, niin me luemme vain tämän heidän ylistyslaulun sieltä, mutta tekstissä lukee selkeästi, että Paavali ja Siilas rukoilivat ja lauloivat tai veisasivat ylistystä. Ja se ajatus ylistyksestä siellä ja veisaamisesta ei suinkaan viittaa tämmöisen, niin kuin me olettaisimme spontaaniin ylistykseen, vaan he käyttivät psalmeja. Ja todennäköisesti veisaaminen saattoi myös merkitä, että ylistyslaulut oli myös kärsimyspsalmien laulamista. Ja se yksi tämmöinen kokonaisuus on psalmit 22, 23, 24, mitä tiedetään varhaisjuutalaisuudesta. Jeesus sitä ristille Jumalani, miksi hylkäsit? Ja sitten
psalmi 23 johdattelee kuolemanlaaksoon tai jonka kautta Jumalan lohduttava käsi auttaa. Ja sitten seuraavassa psalmissa ollaan jo Jumalan temppelissä Jumalaa ylistämässä, niin uskoisin, että jotain tämmöistä on kyseessä, kun puhutaan vaikka tästä ylistyskokemuksesta. He laulavat Jumalalle sen pelon, että miksi me kärsimme, kunnes he ymmärsivät psalmien sanoman avulla, että Jumala meitä auttaa, oli lopputulos heidän kuolema tai vapautuminen vankilasta. Eli tällä tavalla me niin kuin typistetään monta kertaa Raamatun konteksti yksipuoliseksi ja sitten me saadaan niin monia jopa kieroutuneita ajattelumalleja, että mitä on ylistys. Raamatun ylistyssanaan itsessään sisältyy myös kärsimys ja sen kokemus, että Jumala minut vapauttaa tästä. Eli vaikka tämmöisenkin asian unohtaminen, niin siitä saadaan erittäin niin kuin kieroutunut ajattelumalli. Ja Samuli tässä kirjassa niin hyvin toi esille, että Paavali totesi tämän kärsimyksen olevan osa sitä siunausta, joka tulee mukaan. Tästä teidän keskustelustanne ja ajatuksista väkisin joutuu miettimään sitä, kuinka tärkeää on se, minkälainen on se ihannetila. Ajatellen vaikka yksittäistä uskovaa, yksittäistä kristittyä, minkälaista uskon elämää me tavoittelemme tai minkälaista hengellisyyttä seurakuntaelämässä tavoitellaan. Ja tämä riittävä kokonaisvaltaisuus ja laaja-alaisuus on varmaan siinä lähtökohta terveelle hengellisyydelle. Mulla on vanhasta testamentista semmoinen mielihenkilö ja mielipaikka ja sinne Danieliin ja hänen ystäviinsä. Ja kun he joutuivat tilanteeseen, että piti kumartaa ja palvoa tätä kuninkaan patsasta, siis tämmöinen niin kuin epäjumalan palvontavaihe, niin ja jos ei sitä tehnyt, niin uhkana oli, että joutuu sinne tuliseen pätsiin, eli kuolemaan siitä seuraa. Niin nämä nuorukaiset toteavat tälle kuninkaalle, että tiedä se, että meidän Jumalamme on kyllä voimallinen varjelemaan meidät siitä. No näinhän me ajattelemme ja lopetamme siihen, mutta mitä nämä jatkoivat? Ja ellei varjelisikaan, niin emme me kumarra sinua. Siis meidän usko on joskus sitä, että kun minä pyydän, niin Jumala vastaa ja siihen minä uskon. Ja meidän pitäisi jatkaa, että vaikka ei vastaisikaan, niin kuitenkin minä uskon. Ja heidän Jumalan palveluksensa ei muuttunut miksikään, vaikka oli näin tämmöisen haasteiden edessä, tilanteen edessä. Se oli niin vakaata. Ja Jumala varjeli heidät lopulta sitten. Ja sitten tämä ihan yksinkertainen, että käskyistä ensimmäistä rakasta Jumalaa yli kaiken, niin kuinka usein me oikeasti pysähdytään miettimään, että mitä se tarkoittaa. Se on nimenomaan se ristintie, että mä rakastan Jumalaa yli kaiken. Jeesus on mulle kaikki. Rakastaisinko Jeesusta, vaikka niin kuin, olenko valmis luopumaan oikeasti kaikesta. Tämä on niin kuin asia, mihin varsinkaan täällä länsimaissa, niin me monesti ei edes pysähdytä miettimään oikeasti, että olisinko valmis luopumaan kaikesta, koska sitä Jumala pyytää meiltä. Ja tavallaan tämä kuoleman tie on aina sitten se tie siihen elämään. Tässä on pakko viitata tällä hetkellä maailmanlaajuisesti myöskin menestysteologiaan ja siihen havaintoon, että eteläisellä pallonpuoliskolla on myöskin paljon tämmöisiä menestysteologisia liikkeitä, jotka tuovat vaan tämän kunnian teologian ja menestyksen esille ja saavuttavat hyvinkin suuria joukkoja. Niin niissä maissa, joissa taas on kristityillä suuria vaikeuksia ja vainoja ja ahdistusta ja kärsimystä, niin mielenkiintoinen havainto, että niissä maissa yleensä nämä menestysteologit hyvin nopeasti häviävät. Siellä niitä ei ole esiintynyt. Ja tämäkin on yksi lainalaisuus, että siellä, missä aidolla todellisella tavalla kohdataan myöskin kärsimys ja vastoinkäymiset, jopa vainot uskoon kuuluvana, niin siellä ollaan jotenkin lähempänä sitä ydintä. Ei tarvitse mennä, että olisi suljettuja tai avoimia maita, mutta varmaan Nigeria on ehkä paras esimerkki tästä, että etelässä kristityillä on vapaus ja siellä menestysteologiset seurakunnat on suuria, niitä ihaillaan jopa länsimaissa, mutta sitten mennään Boko Haram-alueelle,
kristityt on pieniä ryhmiä vainottuja, joita etelän menestysteologiset seurakunnat eivät tunnusta edes olemassa oleviksi. Eli tällainen kieltäymys siitä, kun kärsimys on todellista ja aitoa, että he eivät ole meidän veljiä, niin se on aika raju niin kuin ajattelutapa tai käytännön ajattelutapa. Nämä isot seurakunnat eivät auta kärsivää kristillisyyttä saman maan sisällä pohjoisessa. Se ei sovi tällaiseen yltiöpositiiviseen teologiaan ja ajatteluun. Niin varmaan niin kuin Kiinassahan seurakunnat kasvaa, jotka toimii siellä niin kuin osittain maan alla. Ja varmaan Kiina on tällä hetkellä kaikista valtioista, joissa on eniten kristittyjä. Niin se, että miten siellä esimerkiksi, mikä sija siellä on Raamatulla, että siellä kun jokaisella ei olisi omaa raamattua, että siellä niin kuin revitään raamattu osiin, jotta jokainen saisi jonkun luettavaksi ja ne opettelee niitä ulkoa. Ja tämmöisessä paikassa seurakunnat kasvaa jopa räjähdysmäisesti, niin tavallaan me täällä länsimaissa, mutta me otetaan meidän malli aina sieltä lännestä, että kun siellä on kumminkin hienommat valot ja systeemit kuin se, että me katsottaisiin, että mitä tuolla tapahtuu, koska siellä oikeasti eletään, niin kuin, siellä tapahtuu myös sitten, koska siellä ei haeta näitä ihmeitä, niin siellä tapahtuu niitä ihan niin kuin, me elettäisiin Raamatun aikaista, tavallaan elää ihan niin kuin Raamatussa on, niin siellä tapahtuu näitä. Korostettu käsitys uskosta, joka hieman niin kuin painottuu väärin, niin helposti kieltää tai vähintäänkin unohtaa sen, että me olemme täällä kuitenkin ihmisinä. Olen uskovainen tai en, niin meillä on ihminen. Ja helposti uskosta tehdään semmoinen välikappale, joka nostaa ihmisen niin kuin yliinhimilliselle tasolle. Kuitenkin ihmisen osaan kuuluu, vaikka hänen uskonsa olisi kuinka luja, se, että sillä tulee vastaan kärsimystä, tulee sellaisia päiviä, jolloin tuska tulee elämään. Joku onkin sanonut, että se on epäinhimillinen uskonto, joka ei salli itkua rukouksen kieleksi. Pitäisi aina vaan niin kuin olla tässä uskon hengessä ja kieltää ikään kuin se kärsimys ja tuska. Emme me voi kieltää sitä, että me olemme edelleen ihmisiä. Jumala antaa aurinkonsa paistaa niin hyville kuin olla ja se toimii vähän toisella tavalla. Tämä uskon väärintulkintahan on se, ja monien menestysteologian lempijae on hebrealaiskirjan luvun 11.1, jossa että usko on sen näkemistä, mitä ei nähdä. Ja kun jaksasit lukea sen luvun loppuun, siellä uskon sankarit, he jättivät nauttimasta synnistä tulevan nautinnon, kun he näkivät pidemmälle. He menivät kärsimykseen, heitä sahattiin poikki, heitä tapettiin, heitä kidutettiin, koska heidän uskonsa näki kärsimyksen tuolle puolen. Jumalan lupauksen toteutumiseen, kun tämä maailma vainoaa aitoa uskoa, niin heidän usko vei heidät kärsimykseen. He näkivät sen toiselle puolelle. Ja siinä se usko koettiin vahvaksi. Juuri. Ja semmoinen usko, jota ei koeta kärsimyksen keskellä, se on aika pehmeätä ja höttöä. Höttöä, juuri näin. Tämän osion päätteeksi tähän vielä pari lausetta kirjasta. Otammeko me joka päivä ristimme niin kuin Jeesus sen kehottaa ottamaan? Vuotavatko haavamme anteeksiantamuksen rakkauden öljyä? On tärkeää, että hengellinen ruumiimme on terve. Nyt käsittelemme hiukan mielenkiintoista aihetta nimeltä Uuden liiton siunaus. Kirjassa Samuli kirjoittaa näin. Kun toivotamme toisillemme Jumalan siunausta, onko se mikä tahansa tervehdys muiden päivittäisten tervehdysten joukossa? Hyvää huomenta, hyvää päivää, hyvää iltaa. Ja sitten sinne väliin sopivassa tilanteessa Jumalan siunausta sinulle. Jos pysähdytään tekemään määritystä, mitä kaikkia Jumalan siunaus sisältää, voidaan tehdä luettelo asioista, jotka luetaan Jumalan siunaukseksi. Mahdollisuus Jumalan siunaukseen jakautuu 2 eri aikajaksoon. Tähän maanpäälliseen aikaan ja aikaan Jumalan valtakunnassa iankaikkisuudessa. Nyt käsittelemme maanpäällistä osuutta. Voimme tehdä listan asioista, joita aina silloin tällöin kuulee määriteltävän Jumalan siunaukseksi. Pitkä ikä, terveys, puoliso ja lapset, lapsenlapset, varallisuus, johon voidaan lukea oma asunto, auto, huvila merenrannalla, rannassa, purje ja moottorivene.
Tähän varallisuusluetteloon voidaan sitten lisätä vielä paljon muutakin, mitä Jumalan siunauksena on mahdollisuus saada. Jumalan siunausta on kunnia ja maine, hyvät oppiarvot. Eräs naishenkilö sanoi kerran, minkä sille itse mahtaa, jos se ei ole niin kirveellä veistetyn näköinen. Tarkoitti varmaan, että on se suuri Jumalan siunaus, kun on saanut kauniin ulkomuodon. Sitten kirjasta vielä yksi kirjan ehkä mielenpainuvimpia lauseita. Sitten hiukan yllättävä kysymys. Oliko Jeesuksen maanpäällinen elämä Jumalan, hänen isänsä siunaama? No kyllä oli. Miten paljon hän tekikään jumalallisesti siunattuja tekoja. Rammat lähtivät kävelemään. Halvaantuneelle hän sanoi, ota vuoteesi ja lähde kotiisi. Hän herätti kuolleita, ruokki tuhansia nälkäisiä, tyynnytty meren myrskyn. Tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Minun rauhani minä annan teille todella valtava Jumalan siunauksen paketti. Mikä ero oli näiden kahden siunauspaketin meidän ja Jeesuksen määrityksessä? Ero on siinä, että ensimmäisen kohdalta kohdistimme kaiken siunauksen itsellemme ja Jeesuksen kohdalla siihen, minkälaisia Jumalan siunauksia saivat toiset kokea hänen kauttaan. Tästä Samuelin kirjassa esille ottamasta aiheesta tulee myöskin se pohdinta, mikä ero on vanhan liiton ja uuden liiton siunausten välillä. Hebrealaiskirjassahan sanotaan, että tämä uusi liitto on parempi ja vahvempi kuin vanha liitto, ja siihen on varmaan monia syitä. Kaksi asiaa tulee hyvin nopeasti mieleen. On toinen se, että vanhassa testamentissa Israelin kansan kohdalla siunaukset perustuivat aika paljon siihen, kuinka he itse pystyivät vaelluksellaan noudattamaan Jumalan käskyjä ja olemaan kuuliaisia ja elämään niin kuin moraalisesti kaikkien säädösten mukaan. Jos he onnistuivat siinä, niin siitä oli seurauksena siunaus. Uudessa testamentissa me tiedämme, että kaiken siunauksen lähtökohta on se, että Kristus on täydellisesti onnistunut Isän tahdon mukaan. Toinen on tämä ajallisuuden näkökulma. Vanhassa testamentissa usein nämä siunaukset olivat tämmöisiä ajallisia, että voitte turvallisesti asua maassanne ja teillä on hyvät hedelmätarhat ja perheenne voi hyvin ja kaikkia ulkoisia siunauksia. Tähän aikaan liittyviä siunauksia ja Uudessa testamentissa nämä siunaukset jotenkin tähtäävät kuitenkin iankaikkisuuteen ja niillä on toisenlainen perspektiivi. Minusta Paavalin teksti Efesolaiskirjeen alussa heti siinä esittelyosan jälkeen on meille erittäin tärkeä ja keskeinen. Hän sanoo siinä, että ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Hän on siunannut meitä kaikella hengen siunauksella, taivaallisilla aarteilla Kristuksessa. Ja mitä hän jatkaa? Sitten hän alkaa kertoa Jeesuksen työstä. Ja ehkä semmoinen ihan kulminaatiokohta tuossa jakeessa 7. Kristuksen veressä meillä on lunastus, rikkomustamme anteeksi anto. Niin Jumala on antanut armonsa rikkauden tulla runsaana osaksemme ja suonut meille kaikkea viisautta ja ymmärrystä. Siinä oli se siunauksen ydin. Mm-hmm. Tosiaan haluaisin tähän Leevin puheenvuoroon hiukan täydentää, että kyllä me löydetään Vanhasta testamentista myös se ihmettely, että miksi pahaa tekevä Jumalan tahtoa vastaan rikkova saa menestyä ja saa ikään kuin siunauksen. Ja sitten ne, jotka uskollisesti Jumalaa seurasivat, niin he kokivat, että heidän elämä on ohdakkeista. Ja ihmettely löytyy sen tähden, niin, että se oli vastoin sitä. Se oli vastoin sitä, vastoin tätä opetusta, että niin kun me löydämme tämän niin kuin vastakkainasettelun jo Vanhasta testamentista ja sitten Uudessa testamentissa niin todella pääpaino siirtyy siihen, että mikä ihmiselle oli mahdollista, se on mahdotonta, se on Jumalalle mahdollista ja nimenomaan tähän, että ihminen ei voi omin ansioin itseään tuoda Jumalaa eteen, vaan siihen tarvitaan välimies, joka on ollut Jeesus meidän kaikkien edestä.
Paavalin omat kokemukset ja oma kertomus omasta elämästään on minusta hyvin havainnollinen, kun hän sillä luettelee, miten hän on tyytynyt kaikkeen ja kaikenlaiseen elämään. On tyytynyt rikkauteen ja puutteeseen ja köyhyyteen ja vaikeuksiin ja niin edelleen. Siitä se kokonaiskirjo sitten muodostuu. Ja kun Paavali Filippiläiskirjeessä puhuu tästä, niin olen kiinnittänyt huomiota siihen, että vaikka hän sanoo, että mä osaan elää rikkaudessa ja köyhyydessä ja kaikenlaisissa olosuhteissa, ja kun olen riippuvainen Kristuksesta, niin kykenen tähän. Mutta toisaalta hän sitten myöskin antaa tunnustusta, että kiitos teille filippiläiset, kun autoitte minua ja osallistuitte auttamiseen. Eli se, että hän oli jotenkin niin riippuvainen Kristuksesta sekä elämässään että toiminnassaan, toisaalta niin kuin vapautti hänen energiansa sitten myöskin ottamaan vastaan apua ja iloitsemaan ja kiittämään siitä. Mutta hän ei ollut sen varassa. Ja sitten haluaisin viitata vielä tähän kirjasta, tai Samulin mainitsemaan pätkään, että Jeesus teki ihmeitä. Ja kyllä Uudessa testamentissa on voimakas ajatus siitä, että ihmeissä on merkki, eli sanoma. Ja jokaisella ihmeellä on useimmiten aspekti, näkökulma, mitä Jumala tekee, millainen Jumala on. Ja monta kertaa, kun me luetaan Raamatun ihmeitä, niin me ihastellaan totta kai sitä ihmettä, mutta useammassa kohden ne on myös merkkejä, joilla viitataan johonkin Jumalan luonteen ominaisuuteen. Jotkut ihmeet paljastavat, millainen Jeesus on ja kaikki tällä tavalla, että ihmeitäkään ei saisi ottaa Raamatun asiayhteyden ulkopuolelle, jossa tyhjennetään näiden ihmeiden merkitys pelkäksi voimaksi tai kokemukseksi. Ja tämä on monta kertaa tämän nykyajan niin kuin ihmekeskustelun ja siunauskeskustelun niin kuin suuri ongelma, että jos Jumala päättää tehdä jonkun hyvän teon jonkun ihmisen kohdalla, niin sillä on useimmiten myös niin kuin jonkinlainen merkitys, joka avautuu sille ihmiselle tai yhteisölle, joka jotain tällaista kokee. Eli monta kertaa myös pitää siinä tapauksessa ottaa Jumalan tekoa vastaan ja asettua kuulijan paikalle, että mitä Jumala puhuu tämän teon kautta. Se on myös niin kuin tällainen tärkeä oletusarvo, että ihmeet eivät tapahdu ihmeiden itsensä vuoksi. Ne tapahtuu sen vuoksi, että Jumalalla on syy tehdä jumalallinen väliintulo. Ja meidän pitää silloin jäädä tulkitsijan paikalle ymmärtämään ja yrittää ymmärtää, että mikä tämän teon niin kuin merkitys on. Että jokaisen ihmeen voisi ottaa vastaan ikään kuin profetiana, että se Jumala puhuu tämän kautta. Ja semmoinen ihmeiden metsästys ja siunausten metsästys ilman sitä pysähtymistä minusta todella huono trendi. Palaisin vielä tuohon kysymykseen, jonka luit tuolta tekstistä, että oliko Jeesuksen maanpäällinen elämä Jumalan siunaama. Otan tämmöisen laajan näkökulman siihen, mitä varten Jeesus eli tämän maanpäällisen elämänsä täällä. Hän sai tehtävän Isältä ja hän täytti sen tehtävän. Siinä on se suuri siunaus. Hän täytti sen tehtävän, vaikka se sisälsi menestystä, ihmisten ihailua ja seuraamista, mutta myöskin äärimmäisen syvälle menevää kärsimystä ja ikään kuin tämmöisessä hyljeksintää. Kaiken tämän hän kesti. Ja mikä oli se siunaus? Hän täytti Isältä saamansa tehtävän. Ja ottaisin tästä tämmöisen vapaan tulkinnan meidän jokaisen ihmisen elämään, että meillekin oleellisinta Jumalan siunausta on se, että me voimme täyttää sen tehtävän, joka Jumala on meille suunnitellut. Sisältääkö se sitten menestystä ja ihmisten ihailua ja kiitosta tai kärsimystä ja tuskaa, sillä ei ole väliä. Mä oon itse miettinyt paljon tänä päivänä, niin kun mietitään jälleen kerran, otan länsimaisia seurakuntia, tavallaan tämä, just miten me määritellään siunaukset, ihan niin kuin tässä vähän niin kuin tämä luettelo tässä kirjassa oli, niin me tällä tavalla määritellään ja sitten joku jopa uskaltaa kysyä, että onko Jumala hyvä, mikä on niin kuin kysymys, mitä jos mietin vaikka isän näkökulmasta, että minä olisin isänä, näkisin, miten mun poika kärsii ja pahimmalla hetkellä kysyt, isä, miksi hylkäät minut? Niin tämmöistä, että jos me pysähdyttäisiin miettimään tätä, niin semmoista kysymystä ei pitäisi kenenkään kysyä, että onko Jumala hyvä. Että tavallaan se, mitä jo isä on käynyt läpi sitten
Mutta että se, että kuinka monessa tämän päivän seurakunnassa voitaisiin julistaa vuorisaarna. Autuaat ovat hengellisesti köyhiä. Mitä siinä on lueteltu Jeesuksen sanoja, siis kaikki valtiaan sanat, että mitä siinä on lueteltu, niin kuinka monessa seurakunnassa voitaisiin tänä päivänä julistaa vuorisaarna? Tähän siunaukseen, joka on tavattoman laaja käsite, liittyy niin kuin monia näkökulmia. Ja jotenkin ymmärrän, että Uudessa testamentissa yksi semmoinen siunauksen alue on, tai tulisi olla seurakuntaelämä. Ihan tämä arkinen seurakuntaelämä, jossa on monenlaisia lahjoja, monenlaisia armoituksia, armolahjoja. Jumalan sana selvästi sanoo, että Jumala on antanut niitä erilaisia lahjoja ja rikkauksia eri ihmisten kautta seurakuntaansa. Ja jos ne, niin kuin Valtteri sanoi, jokainen toteuttaa omaa kutsumustaan, omaa tehtäväänsä, joka Jumalalta on saatu, niin se käytännössä johtaa tällaiseen palveluun ja toisten hyväksi elämiseen ja johonkin semmoiseen, missä siunaus alkaa levitä ja virrata. Ja ajattelen niin, että tämän päivän seurakuntienkin varmaan olisi syytä jotenkin tavoitella sitä semmoista uusitestamentillista seurakuntaelämää, jossa ne jäsenet ja ihmiset itsessään ymmärtävät, että he ovat siunauksen välikappaleita sille yhteisölle ja paikkakunnalle, jossa elävät. Ei tarvitse lähteä pitkien matkojen päähän yksittäisiin ihmekokouksiin, vaan elää voimakasta oman paikallisseurakunnan elämää. Koska Jumala suunnitteli saattaakseen oman sanomansa ja tämän salaisuutensa maailmalle tiettäväksi seurakunnan kautta. Ja tunnetaanko, ja onko meillä niin kuin se, että me kaikin voimin haluttaisiin toteuttaa, mitä Raamatussa on, että tunnetaanko meidän seurakunta, halutaanko me, että se tunnetaan siitä, että niillä on hieno rakennus ja niillä on hieno, hyvää musiikkia ja hyviä puhujia ja siellä on kaikki viimeisen päälle, vai tunnetaanko meidät yhteydestä? Ja hengen hedelmät näkyy siellä seurakunnissa. Että pysähdytäänkö me miettimään sitä, että mistä meidän seurakunta tunnetaan? Uudessa liitossa niin meidän tehtävä olla Jumalan mahdollisuuksien kanavana. Vanhassa liitossa enemmän otettiin itseään, mutta Uudessa liitossa niin kun Jumala käynnisti tämän Uuden liiton siunauslinjan antamalla Jeesuksen. Jeesus jatkoi antamalla itsensä ja meidät on pyydetty myöskin olemaan tällä samalla linjalla niin kanavana, Jumalan mahdollisuuksien kanavana. Tästä tulee mieleen ajatus, että Uudessa liitossa, tai oikeastaan lähden siitä, että nykyisin kun ajatellaan ihmisten voittamista Kristukselle ja evankelioimista ja evankeliumin julistusta, se on niin kuin ihan joku erillinen teko ja suunnitelma, että mitä nyt tekisimme, että voisimme evankelioida. Ja Uusi testamentti lähtee siitä, että se, että sinä elät kristityn elämää, hengen hedelmä vaikuttaa sinussa, se on yksi vahvin evankelioimisen väline. Ja tästä se niin kuin lähtee, mutta se on nyt niin kuin irrotettu siitä ihmisen elämästä. Mä elän niin kuin elän, mutta sitten mä osallistun tähän evankelioimistyöhön kyllä. Se tulee nyt siinä seuraavassa vaiheessa tämä. Niin, eihän meitä kutsutakaan, jos mietitään Uudessa testamentissa, niin siellä käytetään aika harvoin sanaa evankelista tai evankelioida. Siellä käytetään enemmän sanaa todistus. Ja todistus ei ole pelkästään jonkun viestinviejä, vaan se on edustamista. Edustetaan jotakin omalla elämäntavalla. Se on tämän Samuelin kirjan yksi merkittävä anti minusta tämä, mitä Valtteri otti esille, tämä ajatus siitä, että emme saisi tyytyä tällaiseen ohjelmakristillisyyteen ja ohjelmien pyörittämiseen, vaan tavallisena seurakuntalaisena pitäisi tavoitella sitä elämää, joka sitten kyllä vaikuttaa ja vetää puolensa. Vielä kolmantena aiheena keskustelemme ylistyksestä. Tämä on aihe, josta voisi keskustella varmaan useamman päivänkin, mutta jos Samuli siitä kirjasta, miten siellä tätä asiaa on käsitelty, niin lähdetään siitä. No, tämä osa liittyy hedelmän kantamiseen. Jumalan toivoo, että kristittyinä kannamme hedelmää ja se kaikkein merkittävin hedelmän osuus on, että meidän elämämme kautta sitten tämä Jumalan pelastussanoma leviää eteenpäin.
Ja tämä liittyy nyt sitten myöskin tähän hedelmäkysymykseen, tämä ylistäminen. Ja luen täältä tällä tavalla, että 3. vaikutus hedelmällä on, että sen kantaminen koituu Jumalan kunniaksi ja ylistykseksi. Miten voimme parhaiten osoittaa Jumalalle kiitoksemme ja kunnioituksemme? Eräässä laulussa sanotaan käsin kohotetuin, suullain ylistäen. Kohotetuin käsin lauletaan ylistystä, karkeloiden ja tanssien tuodaan ylistystä ja kunnioitusta Jumalaa kohtaan. Ja hyvä niin, jos se on rakkaudesta Kristusta kohtaan olevaa aitoa sydämen ilmaisua. Mutta onko se paras mahdollinen tapa osoittaa ylistystä, kiitosta ja kunnioitusta Jumalalle? Jeesus sanoo jäähyväispuheessaan, siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää ja tulette minun opetuslapsikseni. Sitten Filippiläiskirja avaa asiaa näin. Voidaksenne tutkia, mikä paras on, no sitä me tässä nyt yritetään ikään kuin tutkia. Voidaksemme tutkia, mikä paras on, että te Kristuksen päivään saakka olisitte puhtaat, ettekä kenellekään loukkaukseksi täynnä vanhurskauden hedelmää, jonka Jeesus Kristus saa aikaan Jumalan kunniaksi ja ylistykseksi. Jumala kyllä arvostaa tätä edellä mainittuakin, josta mainitsin sitä ylistysmuotoa. Mutta sitten eräässä laulussa sanotaan, tuon ylistyslauluksi elämäni, elämän, joka tuottaa hedelmää. Sen tähden Jumala on erikoisen kiinnostunut hedelmää tuottavan elämän ylistyksestä, että hänen taivaallisessa valtakunnassaan olisi kerran mahdollisimman paljon niitä, jotka halki iäisyyden antavat hänelle kiitosta ja ylistystä. Sen tähden on erikoisen kiinnostunut tästä ylistysmuodosta, että siellä kerran siellä taivaan kirkkaudessa mahdollisimman paljon, jotka halki iäisyyden antavat sitten hänelle kiitosta ja ylistystä. Nämä Raamatun tiedot meni vähän hiljaisiksi. Sekä että. Syntyy monia ajatuksia tällä hetkellä ja aina kun aloitetaan puhe ylistyksestä, niin minun mieli painuu Efesolaiskirjeeseen lukuun 1, 2 ja 3, jotka ovat Uuden testamentin pisin ylistävän rukouksen osuus. Ja me luettiinkin tässä, tai Valtteri luki tässä aiemmassa kohdassa jo pätkän sieltä. Ja Efesolaiskirjassa olennaista on se, että ylistetty olkoon Isä, joka on Jeesuksessa Kristuksessa. Eli näiden ylistysrukouksen rakenne on se, mitä Kristus on tehnyt. Ja siitä kumpuaa kiitos, mitä seurakunnassa lauletaan ja tuodaan Jumalalle. Niin tänä päivänä me ollaan monta kertaa, niin kun etsitään seurausta, vaikka ylistys kumpuaa syystä, että monta kertaa seurakunnan ylistys on nykyisin sellaista ikään kuin kuuntelisi musiikkia seinän läpi, kerrotaan miltä minusta tuntuu, ehkä että Jumala on minua siunannut tai on jotain hyvää elämässäni sattunut, mutta ei mennä itse asiassa musiikin lähteen luokse, josta se musiikki kuuluu. Jäädään vaan kuuntelemaan seinän taakse ja musta on hirmu tärkeää ymmärtää niin kuin ylistyksen olemus, että se kertoo hyvin paljon millainen on Jumala ja mitä Jumala on tehnyt. Että ylistyksen niin kuin sanoma on siinä. Tänä päivänä vaan ylistyksen sanoma tahtoo olla, että mitä minä olen kokenut. Ja tämä on täydellinen perversio Raamatussa nähtävästä ylistyksestä. Minusta tuossa Samulin lukemassa tekstikohdassa oli erittäin tärkeä näkökulma. Vähän huolestunut olen siitä, mitä tässä nyt on jo esitetty, että koko käsitys ylistyksestä on kaventunut kovasti. Lähinnä tulee mieleen ylistyslaulut, pienet lauluyhtiöt, jotka laulavat ylistyslauluja. Ja näin ylistys liittyy musiikkiin. No se on eräs muoto niin kuin rukousta tai kiitosta, siitähän se nousee. Mutta jos se jää tähän,
niin se on kyllä kavennettu ylistyksen merkitys silloin hyvin kapealle sektorille. Se lähtee sieltä, mistä Samuli tuossa luki, että se meidän elämämme, jos se on hengen ohjaamaa elämää, niin sekoituu ylistykseksi. Se on se ylistyksen lähtökohta ja se on sellainen ylistys, joka myöskin sitten vaikuttaa toisiin ihmisiin. Sitä, mitä me sitten sen lisäksi sanallisesti joko puhuen tai laulaen tai miten muuten tahansa teemme, niin se on niin kuin lisä tälle pohjaylistykselle. Mutta nyt vaan siihen pieneen kärkeen usein jäädään. Ja täytyy sanoa, että ylistyshän on niin iso teema Raamatussa ja Jumalan kunnia, että jotkut sanovat, että se on koko tämän lähetystyön päämäärä, että kansakunnat alkaisivat ylistämään Jumalaa eikä kertomaan siitä, että miltä minusta niin kuin tuntuu. Ja silloin se tarkoittaa laajempaa merkitystä, että minun elämäntapani kunnioittaa Jumalaa päivittäisissä teoissa, minun asenteissa toisia ihmisiä kohtaan, minun niin kuin, sitä elämää, mitä mä elän. Ja sitten totta kai ylistyksessä on myös sanallinen ja teologinen ulottuvuus, jossa me kerrotaan, millainen Jumala on ja hänen kunniansa. Kun Samuli luki tämän katkelman tähän äskettäin tämän keskustelun osuuden alkuun, niin tuli vähän hiljaista, niin mä huomasin itse hiljentyväni sen takia, että täällä tuli niin erikoisesta tulokulmasta tämä lähestymistapa tähän ylistykseen. Ja samalla huomasin sen, että viime vuosina on tottunut ajattelemaan sanaa ylistys ainoastaan osana tämmöistä tietynlaista musiikkityyliä. Tässä yleisessä hengellisessä kulttuurissa tavallaan se on todella paljon rajautunut tämä sana ja sen takia tavallaan tällainen niin laaja-alaisempi Raamatusta lähestyminen, se on mykistävän laaja-alainen tämä näkökulma, miten Raamattu käsittelee. Ihan oman kokemukseni tähän jollain tavalla liittyy varmaan tähän äsken mainittuun keskusteluun, niin haluaisin jakaa sillä tavalla, että en ole oikein koskaan itse päässyt niin kuin aidosti ja innostuneesti mukaan sellaiseen jumalanpalvelustilanteeseen, missä tavallaan tietynlaisella laululla kokeillaan ikään kuin vetää Jumalan läheisyys ja henki ja siunaustilaisuuteen. En oikein tavoita sitä ajatusta itsessäni, mutta kun kuulen vaikkapa jonkun Jumalan sanasta nousevan hyvän saarnan tai jonkun asian, mikä siellä Jumalan palveluksessa kertoo siitä, millainen Jumala on, mitä hän on meidän puolestamme tehnyt, mitä hän on meille luvannut, kuinka turvallista on elää kristittynä tässä ajassa kaiken tämän keskellä, niin se tietoisuus tästä johtaa ylistämään. Sitten voi sellainen tarve kiittää ja tarve ylistää tällaista Jumalaa, joka toimii näin. Omalla kohdallani usein näin päin toimii tämä ylistys. Ja sitten tämä Jumala-kuva, mikä sisältyy siihen, että minä omilla teoillani vedän Jumalaa läsnäoloon, se on aika fatalistinen. Kohtalo on sidottu. Entäs en osaa tehdä sitä oikein? Eli silloin minä en pääse Jumalan läsnäoloon. Mä menetän Jumalan läheisyyden ja kaikki tämä näin, vaikka Raamattu opettaa, että Jumala on kaikkialla läsnä oleva. Ja hän omien tekojensa kautta on tullut tähän meidän ihmisten todellisuuteen ja me otetaan sen lahjana vastaan. Siinä on se, että viittasit tämän ihmisen tekemisiin ja tällä tavalla ylistyksen esille tulemiseen. Mutta tärkeää on juuri tämä, että Jumalan pyhä henki saa johtaa ja ohjata meidän elämäämme niin, että sieltä muodostuu sitten tätä ylistystä ja aihetta Jumalalle. Tuli tässä mieleen vuosia sitten me koimme täällä maassamme tämän ensimmäisen ylistysteologian aallon, joka jätti omat jälkensä. Ja silloin oli vahvana opetus, johon sitten aikanaan otin kantaa jopa lehtipääkirjoituksessa. Opetus oli tämä, että ellet ole oppinut ylistämään, niin et ole päässyt vielä Jumalan läsnäoloon, eli kaikkein pyhimpään. Olet päässyt korkeintaan esipihalle tai korkeintaan siihen pyhään. Mutta sitten kun oppii palvomaan ja ylistämään ja pääsee sisälle siihen, silloin vasta pääsee Jumalan kirkkauden läsnäoloon, eli tähän kaikkein pyhimpään. Silloin otin aika selvästi kantaa siihen ja totesin, että ainoa
ainoa pääsylippu kaikkein pyhimpään on Jeesuksen Kristuksen veri. Mitään muuta, kaikki muu, jota siihen liitetään, on väärin. Muuta ehtoa ei voi panna Jumalan kirkkauden pääsyyn ja Jumalan kaikkein pyhimpään kuin Jeesuksen ristintyö ja hänen verensä minun puolestani. Ja kaikki muut ovat sitten muuhun yhteyteen kuuluvia asioita. Ja tätä ajatusta ehkä vielä tavalla liitetään tähän ylistys- ja palvontakysymykseen. Tämä vanhan testamentinkin asiayhteydessä täysin kierroajattelutapa, kun vanhassakin testamentissa kaikkein pyhimpään päästiin vain suurena sovituspäivänä, jolloin kansan synnit sovitettiin. Ja veri oli silloinkin. Joo, niin mä en ymmärrä tämmöistä teologiaa, että se Jumalan kirkkaus saavutetaan juuri ylistyksellä ja palvonnalla, koska se on aina se Jumalan tarjoama sovitusuhri, jonka kautta hän avaa oman läsnäolonsa. Tavallaan tämä ylistys on niin kuin yksi niin iso asia, mutta jos mietitään esimerkiksi seurakunnissa, niin tavallaan tämä ylistys, kun se nyt liitetään musiikkiin hyvin paljon, niin miten se on vaikuttanut meidän seurakuntaelämään, tämä ylistys? Se on monelta osin vaikuttanut siihen, että sanan osuus on vähentynyt meidän tilaisuuksissa todella dramaattisesti, koska se ylistys vie siitä suurimman osan ajasta siitä, jolla me yritetään luoda jonkunnäköistä ilmapiiriä, jotta Jumala voi ilmestyä. Niin se koko niin kuin, ja sitten kaikkivaltiaan Jumalan sanan osuus, monesti niin sen, jopa puheissa se jää muutamaan Raamatun lauseeseen. Niin tavallaan tämä koko asia on niin kuin kääntynyt niin kuin vääräksi. Jos Jumala on luonut kaiken, antanut meille sanansa, eikö meidän tulisi niin kuin kaikin voimin pyrkiä sitä lukemaan ja oppimaan siitä, eikä niin kuin, tavallaan, että me on itse, tämä ylistäminen on nyt, että tästä syntyy hyvä ilmapiiri, kun me ylistetään. Ja Jumalan sanan osuus on todella pientä. Niin se on täysin niin kuin väärinpäin kääntynyt nämä asiat. Tästä tulee mieleen myöskin se vaikutus, josta olen ollut vähän murheellinen. Perinteinen hengellinen laulu on syrjäytynyt. Tilalle on tulleet nämä ylistyskuorot. No, osa niistä on ihan hyviä ja toimivia, en mä niitä kritisoi sen enempää. Osahan ei välttämättä ole. Mutta joka tapauksessa ne on hyvin kapea-alaisia. Ja sitten jos ajatellaan sitä hengellisten laulujen aineistoa, siellä tulee tämä sana, siellä on rukous, siellä on todistus, siellä on ihmisen ikään kuin kokemusperäinen. Ja vuosikymmenet ihmiset ovat kokeneet ne hengelliset elämyksensä näiden hengellisten laulujen äärellä. On sanottukin, että jos haluat päästä sen seurakunnan opetuksesta perille, niin lue sen virsikirjaa. Siellähän se on se oppi. Nyt ne on kokonaan niin kuin syrjäytettyä, että ei näitä jaksa kukaan laulaa näitä vanhoja hengellisiä lauluja. Mutta sitten tämä uusi ylistyslaulu syrjäyttää. Ne pitäisi olla rinnakkaiselo hyvä näiden kanssa. Niin se oli, niissähän oli voimakkaita pienoissaarnoja lauluissa. Nimenomaan, joo. Ja kun moni niistä perustui johonkin elettyyn, missä Jumala on ilmestynyt voimallisella tavalla. Joku keksi sitten semmoisen hirvittävyyden kuin esittävä laulu. Sitten se esittävä laulu on pahasta, taisin siitäkin kirjoittaa, että no se on yhtä pahasta kuin esittävä saarna, että sehän ne on saarnoja, laulut ovat saarnoja ja julistusta. Joo. Tässä on varmaan tämä sisällöllinen puoli, että minkälaista teologiaa ja julistusta ja opetusta laulu sisältää, mutta joka on tavattoman tärkeä asia. Mutta semmoinen hyvin hankala asia on tämä kulttuurinen makuasia, joka liittyy myöskin musiikkiin ja tähän mihinkä olemme itse kokemuksellisesti oppineet. Minä, joka olen kasvanut tällaisessa kunnon körttiläisessä kylässä ja lapsesta lähtien kuulu virsien veisuuta, niin ne ovat syöpyneet jotenkin niin syvälle sieluun ja minun kokemusrakenteeseeni, että edelleenkin tykkään laulaa Herraa hyvää, kiittäkää virttä ja koen, että ylistän, kun laulan sitä, mutta ymmärrän hyvin, että tämän päivän nuoret eivät oikein koe ylistyksenä tätäkään virttä. Eikö se ole niitä yksi ainoita virsiä, joka on tavallaan hyväksytty nykyisin? Niin, aivan. Se on kokemuksellinen genre ja tämä tällainen musiikkityyli on niin erilainen. Ja sitten huomaan, että aina Jumalan palveluksessa joutuu oma hengellinen mielenlaatu koetukselle, kun silloin kun se tyyli tai tapa ei miellytä, niin kuitenkin siunata näitä musiikin esittäjiä
ja olla hengessä mukana ja ymmärtää, että ehkä heille juuri tällainen tapa on heidän hengellinen kokemuksensa. Mutta että me olemme vähän seurakunnissa tässä kulttuurikysymyksessä ja myöskin tyylikysymyksissä haasteiden edessä näissäkin asioissa. Ehkä semmoinen hyvä vastaus tähän kysymykseen, että millaiset laulut laulattaa kaikkia, siis koko seurakuntaa on se tärkeä kysymys, niin kyllähän hengellisten laulujen klassikot menee sukupolvilta toiselle. Nyt puhutaan sadoista vuosista, kun jotkut laulut löytävät jokaisen sukupolven. Ja silloin me tiedetään, että sellaisella laululla on jotain niin kallisarvoista sanottavaa, että se ei vaan jää yhden sukupolven lauluksi. Niin sellaisia lauluja syntyy tänä päivänä, jotka lauletaan vielä satojen vuosien päästä, mutta on syntynyt menneisyydessäkin. Niin meidän pitäisi ehkä kiinnittää myös menneiden hengellisten laulujen laatuun huomiota. Kaikki laulut eivät sytytä uusia sukupolvia, koska niiden kieli ei ole sillä tavalla ajatonta. Tuo joku on armo suuri ihminen, sytyttää jokaisen sukupolven. Pyhä, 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 jos meidän hengellistä laulukirjaa katsotaan, siellä on semmoisia klassikkoja, jotka ovat jatkuneet sukupolvesta toiseen ja uudet sukupolvet aina omivat ne, niin ehkä siinä olisi jotain sellaista, mä olen itse kutsunut sitä kristikunnan hengellistä laulu Helmet, tulisi olla seurakunnan niin kuin se ydinlaulustoa, johon kaikki sukupolvet yhtyy. Ehkä tähän loppuyhteenvedoksi tavallaan tähän. Paljon menee tietenkin musiikkiin tämä ylistyspuoli. Että tavallaan se yksi semmoinen ajatus, mihin tulisi pysähtyä, että mikä vaikuttaa siihen, on se sitten musiikkiin tai puheisiin tai se, että mitä me seurakunnissa tehdään, niin kuinka paljon, että me pysähdyttäisiin miettimään, kuinka paljon siihen vaikuttaa kulttuuri, kuinka paljon me otetaan mallia maailmasta, että miltä se musiikki pitäisi kuulostaa, että miltä se pitäisi näyttää tai jotain. Että onko se oikeasti se, mikä ohjaa seurakuntien ja onko se oikein, onko se Jumalan mielen mukaista toimintaa, että kulttuuri ja maailma sanelee tavallaan ne, että miltä se näyttäisi, vaan että onko meidän rukous, että Jumala, jos voit käyttää meitä, niin vaikka me näytettäisiin maailman silmissä kuinka typeriltä, mutta jos tämä on Jumala se, miten sä käytät meitä, koska maailmassa on kahdenlaisia ihmisiä, on Kristuksen verellä pestyjä uskovia ja sitten ei ole mitään välimallia, niin meissä pitäisi olla aika iso ero, periaatteessa kuolleita ja eläviä, niin meissä pitäisi olla aika näkyvä ero maailman ihmisiin. Ja silloin esimerkiksi musiikki ei ole erillinen saareke, että no se ei koske sitä, vaan se koskee kaikkea. Ja se, että tämä on tietenkin tässä näin viisaattomisten joukossa, niin tyhmä, että mä sanon tässä lopussa mitään tämmöisiä, mutta että omakohtaisesti se, että mikä se on niin kuin se kaikista tärkein, että Jumala avaa minulle sinun sanasi. Että siitä tulee minulle rakkaampi kuin mikään. Niin se on niin kuin avain siihen, että voidaan elää elämää. Se pyhän hengen vaikutus, sehän se on se ratkaiseva. Muistatko, Valtteri, kun olitko Kouvolassa, siellä oli joku vuosikymmen juhla seurakunnalla. Suuri juhla ja sinne tuli sitten armeijan kapellimestari siihen juhlaan mukaan. Hän kuunteli sitten meidän, en tiedä vaikka Valtteri olisi ollut kuoroon johtamassa silloin, no niin tai näin. Niin no ei sen ihan viimeisteltyä nyt ollut tuo kuoron laulu sillä tavalla, mutta siinä oli jotakin. Siinä oli se jotakin. Ja niin kuin Jimi siihen viittasi, että se jotakin, se on se tärkeä siinä. Ja tässä joutuu miettimään myöskin sitä, että silloin kun Jumala vaikuttaa tällä tavalla seurakunnassaan ja muusikoissa ja ylistäjissä, niin voiko Jumala vaikuttaa jotenkin niin, että me seurakunnassa niin kuin omista lähtökohdistamme käsin alamme jopa luoda jotain omaa musiikkikulttuuria, joka nousee siitä hengellisen kokemuksen syvyydestä, eikä jostakin muualta maailmalta matkitusta asiasta. Ja tavallaan, että me olemme itsenäisiä ja luomme sitä kulttuuria niistä lähtökohdista, joita Jumala meissä vaikuttaa. Sitten on minusta syytä muistaa seurakunnissa, etenkin suuremmissa seurakunnissa, jossa on niin isompi kuulijakunta,
että ei se kuulijakunta ole täysin homogeeninen, joilla on kaikilla sama kulttuuritausta, sama musiikkimaku, sama hyvin erilainen koostumus. Ja seurakunnan toiminnassa ja niille, jotka sitten ohjaavat toimintaa ja osallistuvat siihen, tulisi tämä aina muistaa, että ei niin kuin kavenneta sitä tapaa ja sisältöä, niin että se koskettaa tietyn tyyppiset ihmiset ja silloin unohdetaan muut. Pitäisi saada mukaan se koko seurakuntalaisten joukko. Ja avain siinä on tuntea se joukko, joka on läsnä. Kyllä. Jos mä haluan palvella sitä joukkoa, niin silloin lähtökohta on se, että mä tunnen ihmisten lähtökohdat ja tuon sitä musiikkia ja niitä ylistyslauluja, jotka rakentaa tätä joukkoa. Niin, eli jos tämän teologiseksi sanaksi kääntäisi, niin avain on se, että seurakunta on yhteisö, eikä musiikkityyli. Ja sen yhteisön tulee osallistua siihen yhteiseen Jumalan palvelukseen. Ja yhteisö, jos ei osallistu, niin silloin tiedetään, että jotain on pielessä. Herra, tässä vaiheessa meillä alkaa aika olemaan loppu. Tästä voitaisiin keskustella kuinka pitkään. Kiitos Samuli, kiitos Valtteri, kiitos Leevi, kiitos Esa. Kiitos, uskon, että Kiitos Jim. me kaikki ollaan monestakin asiasta kiitollisia, mutta varmaan tätä joukkoa yhdistää se, että kaikista kiitollisimpia me ollaan siitä, että meidän nimet on elämänkirjassa.